Tervetuloa tänne. Täällä on upea Katri. Ja ihana Jemina. Mitä sulle kuuluu? Hyvää kuuluu siis. Ihanaa, kun alkaa kevät ja tuolla ulkona on niin... Mä tyyliin sanoin tämän saman viime, sanoinko? Joo, tyyliin. Koska silloin paistoi aurinko. Mutta nyt tuolla on tällainen niinku poutasää. Mutta siis mä oon niin iloinen siitä, että alkaa silleen olemaan valoisaa, tiedätkö? Oot sä tehnyt mitään uusia juttuja? No mulla on paljon työrintamalla tulossa niinku uusia projekteja, mitä mä työstän koko ajan eteenpäin. Ja kun yrittäjänä toimii nimellä, niin on niinku paljon silleen kaikkea kivaa. Jotenkin vähän meinaa olla niinku liikaakin töitä, että pitäisi saada semmoinen balanssi. Nyt mä oon siis halunnut aloittaa joogan tai pilateksen, että mä tiedätkö, menisin kerran viikossa jonnekin tunnille. No niin, vinkatkaa he meille joogapilatestunteja. Joo. Että missä olisi hyvä Helsingin seudulla mennä. Ja siis mä oon tykännyt tehdä YouTubea niin silleen, että mä oon mennyt salille, ja jos siellä ei ollut ryhmäliikuntaa, mihin mä oon päässyt niin sopivaa aikaa, niin sit mä oon YouTubesta kattonut Move with Nicole Pilates niin ohjaa ja tehnyt sen siellä salilla. Mäkin oon tehnyt himas. Joo. Että mä oon tehnyt niinku himassa ja se on kivaa. Mutta nyt mulla on niinku semmoinen, että mä haluaisin aloittaa harrastuksen. Se tekee oikeasti hyvää. Se on sellaista niinku itsensä kehittämistä. Se on oikeasti. Musta tuntuu, että lapsena harrasti niin paljon kaikkea ja niinku teininä. Mutta nyt silleen niinku aikuisiällä, niin se on jäänyt vähemmälle. Mitä sulle kuuluu? No mulle kuuluu ihan kiitos hyvää. Siis mä ostin eilen kirjan. Tai 2 kirjaa ja ristikon. Okei. Mä ajattelin kanssa tälleen niin kokeilla uusia harrastuksia. Mun kaveri suositteli sellaista kirjaa kuin Muumipappa merellä. Niin mä ostin muumikirjan. Siis, no. Mistä se niinku, siis onko se niinku muumikirja? On. Mä voin näyttää kuvan. Mut niin, eli se on vaan niinku Muumilaakson tarinat? Joo, Muumipappa ja meri. Okei. Tää on kuulemma siis... Aika yllättävä valinta. Mä olen silleen, että täältä tulee joku itsensä kehittämiskirja tai joku silleen... Mut kun tää on kai vähän silleen, siellä on kuulemma hyviä ajatuksia. Ja sellaisia, kun Muumipapalla on kai vähän niinku, joo, kaikki muumit Laaksossa. Niin sit se vähän niinku lähtee tällaiselle itsensä etsimismatkalle majakkaan. Tai et se etsii jotain majakkaa. Mä en tiedä, mä en oo siis lukenut sun pitää tätä. lukea sitä ja sit antaa niitä tipsejä tänne, että mitä itsensä kehittämisvinkkejä Muumipapalla on. Joo, nimenomaan. Ja sit mä ostin saksankielisen Ella ja kaverit -kirjan. Koska mä ajattelin, kun mä oon opiskellut joskus saksaa, niin sit mä nyt yritän niin kuin lukea saksankielisiä kirjoja, että mä osaisin saksaa. Niin kohta mä voin pitää podia saksaksi. No sä voit sit sitä varmaan ihan yksin tehdä että... Joo. Veikkaan, että tää saksa ei lähde muualta. Entschuldigung. Okei. Toi otetaan pois. Mulla on ikävä mun autoa, mistä mä katoin, että sä haaveilet autosta. Joo, mulla on isot autohaaveilut ja viime viikonloppuun, kun me käytiin hakemaan mun asuntoon maaleja, koska siellä on nyt remontti, niin me vuokrattiin Gomoresta auto. Joo, se oli tosi kätevä konsepti, että suosittelen, jos haluaa nopeasti niin kun, ja aika edullisesti vuokrata auton, niin Gomore. Ei ole maksettu mainos valitettavasti, voisi olla. Oispa. Siis se oli sellainen Fiat 500. Mä oon aina ollut silleen, että mä en tykkää pikkuautoista, mutta se olisi niin kätevä kaupungissa. Niin, se on kyllä totta. Mutta onko se nyt menossa autokaupaille? No kun mä haluaisin, mutta se on aika kallista. Se on kyllä tosi kallista ja siihen kyllä kansi ottaa laina. Jep. Varsinkin siis tässä iässä, koska sit voi... Ja sellainen, mikä on nollakorkoinen, koska niitä saattaa löytyä. Ja sit voi sijoittaa. Niin voi, just se, kun se on se juttu siinä. Että jos se olisi nyt 20 000, niin ei sillä autoa kannata ostaa. Vaan siitä kannattaa niin kuin laittaa. Tai ylipäänsä se olisi nyt huono, jos olisi sellainen auto rahatilillä niin kuin vaan makaamassa. Niin siis, jep. Ei ikinä pidä olla. Ei. Mä oon kuullut jotenkin, että jos menee 10 000 yli, niin se on silleen, että sen jälkeen pitäisi sijoittaa. Koska eikö se ole silleen, että olisi hyvä pitää sellainen 3 kuukauden menot niin kuin hätävarana ja sitten ehkä vähän ekstraa? Joo, just sillä. Tai jotenkin 3 kuukauden palkka tai jotain. Oliko sulla muuten ajokorttia? On. Vaikka siis mun frendit ei usko, että on. Mä en tiedä, mistä on saatu sellainen mielikuva, että mä olisin huono kuski.
Mutta tosi monella on semmoinen fiilis, että mä olisin huono kuski, mutta mä oon tosi hyvä kuski oikeasti. Mutta tää on vaan se, että jengi ei ole ollut mun kyydissä. Niin. Että mulla on ollut, mä oon aina ajanut, tiedätkö joskus kun mä asuin Itä-Suomessa. Mm. Niin siellä autoa. Aivan. Mutta en mä ajanut Helsingissä, kun ei täällä ole mitään järkeä pitää autoa, jos asuu keskustassa. Ei olekaan, että mullakin mä haluaisin vaan se auton sen takia, kun silloin se olisi vaan kiva. Että eihän siinä olisi mitään järkeä. Niin. Olisi kiva käydä Ikeassa autolla. Mutta mä kyllä haluaisin niinku nykyään, mä oon alkanut vähän haaveilemaan autosta, koska mun niinku päätoiminen työ, missä mä oon, niin on Espoossa. Mm. Niin mä menen sinne tosi paljon aina arkisin. Niin se on vähän raskasta mennä julkisilla. Ei niin hidasta kuin luulisi, mutta... Mutta on se oikeasti vähän niin kuin mua ärsyttää julkinen liikenne sen takia. Siis se on hieno asia, mutta... Mua ärsyttää ihmiset siellä. Joo, ja sit mua ärsyttää se, että sä pääsisit autolla Espooseen vaikka 25 minuuttia. Mutta julkisilla, kun sä meet sinne säätämään, niin se on 40 minuuttia. Tai melkein tunti. Niin. Riippuu, pitääkö vaihtaa julkisia. Mut hei, mennäänkö aiheeseen? Mennään aiheeseen. Miellyttäminen, miten lopettaa. Nyt niin kuin autetaan ihmisiä hädässä, että miten lopettaa miellyttäminen, jos teillä on kanssa mielessä jotain. Onko sul kokemus tollasesta miellyttämisestä? Tai että onko se itse ollut miellyttäjätyyppi? Kyllä mulla on. Tai että mun on pitänyt vähän opetella sanomaan ei. Ja jossain vaiheessa tuntui, että sit alkoi sanoa liikaa ei. Että alkoi niinku liikaa ehkä nauttimaan siitä omasta tilasta. Mikä sulla auttoi siihen, että sä pääsit siitä niinku eroon? No mulle ehkä auttoi se vaan, että koittaa miettiä sitä, että tää on vaan niinku mun pään sisällä se, että mulla tulee sellainen olo, että joku vaikka jollekin tulee paha mieli siitä, että mä sanon ei. Tai silleen, että mä en ole vastuussa kenenkään tunteista. Joo. Entä sulla? No mä oon ollut joskus tosi paha miellyttäjä. Ja sit musta tuntuu, että mä oon ollut semmonen, että mä oon niin kun yrittänyt jotenkin miellyttää kaikkia. Ja kun mä nyt sanon tän, mutta fakta on se, että sä et voi oikeasti ikinä miellyttää kaikkia. Vaikka sä tekisit kaiken ns oikein, niin sä et voi... Aina tulee olla ihmisiä, ketkä ei vaan tykkää susta, tai ketkä ei tykkää siitä, mitä sä teet, tai keiden mielestä mitä sä teet on vaikka noloa tai tyhmää tai jotain tommosta. Niin mulla siis auttoi Helsinkiin muutto. Musta tuntuu, että silloin mä vaan päätin, että nyt mä en enää niinku miellytä yhtään ketään. Nyt mä oon niinku oma itteni silleen alusta lähtien. Ja ne ihmiset, ketkä ei tykkää musta, ja ne ihmiset, ketkä tykkää musta, niin ne tykkää musta, ja musta tulee frendejä niiden kanssa. Ja musta tuntuu, että toi niinku oli mun elämän silleen yksi isoista käännekohdista, koska sen jälkeen mä oon vaan niinku löytänyt mun elämään niinku oikeat ihmiset. Totta kai jotain ihmissuhteita on mennyt vähän silleen, niinku aina ihmissuhteet ei ole koskaan helppoja, mutta sille yleisesti ottaen, niin jos mä mietin mun läheisimpiä ystäviä, niin aika pitkälti sillään on moni, ketkä on pysynyt silleen, keiden kanssa mä oon sit oikeasti ystävystynyt. Tai tiedätkö? Joo. Ja sit se on niin semmoista, että mulla on niinku maailman parhaimmat ystävät nykyään oikeasti silleen mun lähipiiri. Ihanaa. Ja se on oikeasti tärkeää, että löytää just ne omat ihmiset. Poistaa ne ihmiset, kestä huomaa silleen, että voi saattaa vaikka käyttää hyödyksi sitä, että sä oot sellainen miellyttäjä. Sitten ollaan uusi ympäristö on kyllä oikeasti tosi hyvä. Jep, ja siis mun vinkki tohon oikeasti on, jos joku kysyy, että miten lopettaa vaikka tolleen niinku ihmisten miellyttäminen, jos puhutaan vaan siitä, niin oikeasti, että pitää vaan niinku lopettaa välittäminen. Tai silleen, että sä otat vähän niinku sen asenteen, että no, niinku, mä oon kuka mä oon. Ja totta kai nyt silleen, että sä oot niinku kiitti ja kiva kaikille, että ei nyt silleen, että sä oot vaan ihan persäreikä. On silleen ehkä hyvää ja huonoa miellyttämistä. Niin, silleen tässä puhutaan nyt siitä niinku huonosta miellyttämisestä, tai semmoisesta, että sä yrität niinku väkisin tehdä kaikille hyvän mielen aina. Niin. Ja olla silleen kaikkien ylin ystävä, vaikka et sä niinku oikeesti haluis. Koska sit toisaalta miellyttämisen niinku hyviä puoli on se, että on niinku sunkaan on periaatteessa helppo työskennellä, koska on silleen niinku sujuu. Ja sitten se, että jos on vaikka jotkut juhlat, niin yleensä sit saattaa ilmestyä sinne paikalle. Mutta sitten mun mielestä miellyttämisessä on se ongelma, että sit jos sillä kuormittaa liikaa itteensä, että sanoen kaikkeen niinku kyllä. Nykyään mä en kyllä ole yhtään enää. No okei. Mä sanon, että ehkä ihmisten kanssa, keitä ei vaikka niin hyvin tunne, tai sit työelämässä. Toi on mun mielestä toinen asia, missä helposti sä oot silleen vaan, että niinku miellyttää. Mutta en mä kyllä tiedä, onko mulla niinku nykyään enää edes töissäkään semmoista
Joo. Et mä oon aika niinku oma itteni kyllä. Mulla on niinku tullut silleen sama. töissäkin. Ja kaikissa jutuissa, mitä mä teen, mutta mä oikeasti uskon, että se on se niinku avainsana siihen, että löytää niinku omia juttuja ja kivoja projekteja, on se, että uskaltaa olla oma itsensä, koska sit ihmiset näkee, että kuka sä niinku oot. Ja se on mun mielestä ihanaa, kun ihmiset on omia itseänsä, Jep. koska sit näkyy ne eri niinku persoonat. Jep. Ja mistä voi tunnistaa silleen, että jos on miellyttäjä, että mitä uskomuksia on. Että jos sinä siellä mietit silleen, että no en mä tiedä, onko mä miellyttäjä, koska ei sitä välttämättä aina niinku tunnista ehkä. Että jos miettii, että mitä se miellyttäminen on, koska kyllähän me ihmiset silleen normaalisti ollaan. Niinku, ei me lähtökohtaisesti haluta niinku mitenkään tehdä kellekään pahaa mieltä. Jotkut saattaa ajatella, että se on itsekästä laittaa itsensä etusijalle, koska periaatteessa miellyttämisessä sit pitää tunnistaa niitä omia rajoja. Ja miellyttäjä ei välttämättä sit tunnista sitä. Niin sitten. Ja miellyttää ehkä silleen, mä sanoisin, että siitä voi tunnistaa aika hyvin, että sä pistät, niin kun, se on oikeasti normaali ihmissuhteissa välillä pistää niin kun, toiset sun etusijalle, koska se on niin kun, hyvän ihmissuhteen merkki. Mutta se, että mistä sä niin kun, tunnistat sen, on se, että sä oikeasti aina pistät kaikkien muiden tarpeet sun etusijalle. Et koskaan niin kun, priorisoi omaa jaksamista, omia juttui, vaan aina sä niin kun, haluut silleen ennemmin saada muille hyvän mielen ja silleen rauhan kuin itsellesi. Tai silleen. Jep. Ja siinä on just se tasapaino, mikä pitäisi löytää. Jep, koska silleen totta kai niin kuin välillä silleen vaikka läheisissä ihmissuhteissa niin miellyttää ja se on niin kuin silleen fine. Mut sit tostakin mä aloin miettiä nyt sit sitä toista puolta, että mistä tunnistaisi ehkä jonkun ihmisen, joka yrittää miellyttää. Että osaisi vähän niinku auttaa häntä siinä, että niinku, et lopeta. Että mä huomaan, että sä haluisit sanoa et tai niinku ei, mutta sä et vaan pysty siihen. Mut mä en tiedä, voiko tota huomaa, ellei sä oot vaan niinku tosi niinku huono annas valehtelee. Mutta musta tuntuu, että miellyttäjät on aika monesti just semmosia, että koska ne on mun mielestä miellyttäminen kertoo siitä, että sä oot ihmisenä ihan liian kiltti. Niin silleen, että sä oot liian kiltti. Ja mä luulen siis miellyttämisessä tai miellyttäjällä on myös varmasti se ongelma, että on niinku liian kiltti, mutta sitten todellisuudessa se ehkä saattaa mennä siihen, että sä lupailet liikaa asioita ja sit sä vaan teet enemmän haittaa muille. Koska sä oot silleen, mä voin tulla sinne, mä voin tulla tänne ja sit sä tajuutkin, että ei vitsi, että en mä voi olla 3 paikkaa samaan aikaa. Ja sit joutuu niinku väkisinkin silleen rikkomaan lupauksia. Usko, ettei voi olla hyvä ihminen ja priorisoida self-care. No siis joo, mutta mä tajuan tämän, niinku, koska siis just se, että siitä tulee helposti semmoinen olo, että sit jos sä niinku pistät itsesi ykkössijalle, niin just se, että sit sulla tulee niinku huono omatunto ja sä niinku kadut sitä, tiedätkö? Että sä pistät itsesi ykkössijalle. Joo. Onko se semmoinen ihminen, että sä pistät niinku itsesi ykkössijalle vai onko se semmoinen, että sä pistät ennemmin sun läheiset? Siis musta tuntuu, että mä oon ehkä valitettavasti sellainen ihminen, joka laittaa itsensä. Entä sulla? No kun mä yritän kans miettiä siis varmaan itteni, mutta kun mä en ole 3 vuoteen siis kokenut mun läheisissä. Musta tuntuu, että mä päästän nykyään niin mun lähelle silleen tosi harvat ihmiset. Ja ne, ketkä pääsee mun lähelle, niin ne on niin tosi samanlaisia kuin mä silleen tietyllä pisteellä. Niin. Ne on kaikki kilttejä, ne on tosi aurinkoisia, mutta meillä on kaikilla vähän niin kuin semmoinen, että ei me niinku jakseta miellyttää enää. Tai tiedätkö silleen, että mun frendit sanoo tosi suoraan, jos ne on silleen, että hei, mä oon tänään väsynyt, mä en jaksa tulla hengaa, nähdäänkö joku toinen päivä. Sitten me sovitaan joku toinen päivä. Niin kuin musta tuntuu, että meillä on just tää. Joo. Siis jos mä mietin meitäkin silleen, että kuinka monta kertaa mäkin oon sanonut suoraan, tai sä oot sanonut suoraan jonkun jutun. Ja sit me ollaan vaan silleen, ei kumpikaan ajattele, että se olisi silleen niinku loukkaamista, silleen kumpikaan ei pahata mieltä, niinku mulla ei ole ihmissuhteet, missä muutkaan tekee sitä. Mut okei, mun on pakko sanoa, että se milloin mä ehkä miellytän on, että jos on ihmisiä, keitä mä en niin paljon tunne. Totta. Ja jos mä oon jossain tilanteessa, vaikka niinku, jos on paljon ihmisiä näin, niin silloin mä saatan olla silleen, niinku, vetää vähän semmoisen kortin, mitä mä en oikeasti haluaisi vetää. Mä en tiedä, miksi mä teen silleen. Mä luulen, että toi on ihmisyyttä. Mäkin veikkaan. Että se kuuluu siihen, että me ollaan... Niin, koska mä oon tosi kiltti. Ja mä niinku rakastan olla ihmisten kanssa silleen tekemisissä. Sama, siis mäkin. Niin sit se on varmaan, mä veikkaan niinku
niinku kiltteyttä. Joten mä sanon, että ei miellyttäminen nyt aina ole todellakaan paha asia. Ei. Kohan sä et tee sitä sun läheisissä ihmissuhteissa. Mä sanon, että ympäröikää itteni semmoisilla ihmisillä, keitä sun ei tarvi koko aika miellyttää. Ja sun ei tarvi koko aika pelätä, että ne suuttuu, jos sä vaikka pistät itsesi, hei mä oon tänään väsynyt, mä en jaksa tehdä, mä en jaksa nähdä, niin ne ymmärtää sen. Koska asiat voi oikeasti tehdä silleen niin kuin kivalla tavalla. Jos haluaa löytää niin kuin itsensä kehittämistä mahdollisimman paljon, niin miellyttäminen on kyllä yksi asia, missä kannattaa silleen ehdottomasti niin kuin vähän silleen pysähtyä ja stoppaa sitä. Koska jos sä miellytät liikaa, niin sä et voi löytää semmoista mielen rauhaa. Ainakin tää on mun oma kokemus. Eikä voi löytää sellaista omaa polkua ja sitä, että mistä niinku tykkää. Koska esimerkiksi mistä tunnistaa miellyttämisen on se, että sä elät vähän niinku muita varten ja sitten mietit niinku mitä muut ajattelee sun päätöksistä, mitä sä teet. Jos sanot ei, kuvittelet, että ihmiset eivät pidä sinusta enää. Toi on oikeasti, siis toi oli mulla silloin niin kuin main point. Ja kyllä mulla on toi välillä vieläkin sillä. Joo. Mut sit mä mietin, että onks mulla hirveästi tilanteita, jos mä sanon ei ja sit mä oikeasti kadun sitä nykyään, niin ei hirveästi oo. Joo, ei. Mut kyllä mä oon ollut tossa tilanteessa. Mä ymmärrän sen, että ihmiset voi niinku sekoittaa miellyttämisen siihen, että sit jos sä et miellytä, niin et sit sä sit itsekäs. Mut mun mielestä silleen sä pystyt sanoa ei niinku tilanteisiin silleen tosi kivalla tavalla. Niin että sä et loukkaa toisia. Jep. Ja mä nyt en meinaa, että sitä, että jos sä oot vaikka itse tosi väsynyt ja sit sun läheisellä ihmisellä on vaikka jotkut synttärit ja näin, niin sit jos sä niinku oot vaan, no en mä halua mennä, että mä en nyt jaksa miellyttää, niin mun mielestä tommosessa tilanteessa on ehkä vähän itsekästä. On, mä oon samaa mieltä. Mut silleen, että jos nyt puhutaan semmoisesta arkielämästä, tiedätkö? Siis mun mielestä on hyvä vinkki, että miten voi harjoitella pois. Nyt tulee vinkkejä, miten harjoitella pois miellyttämisestä. Niin aloittaa pienistä asioista, mihin sanoo ei. Ehkä se, että jos joku vaikka kysyy johonkin, että hei, haluaisitko sä lähteä baariin tänään? Että me ollaan menossa kaveriporukalla baariin. Ja sit sä oot silleen, että sä et jaksais millään, että sulla on ollut pitkä viikko ja näin. Niin sit just ton tyylisistä. Niin. Että sit sä oot silleen, hei, mulla on tosi pitkä viikko ollut, että mä välttämättä jaksais tänään, että mä haluaisin vaan olla, että mä voin vaikka tulla käymään ennen kuin te lähette ja sit mennä kotiin. Tai jotenkin siis tolla, esimerkiksi jos sä haluat nähdä niitä kavereita. Ja sitten on kommunikoi rajat, tunnista mitkä rajat haluaa pitää. Että tunnistaa tilanteet, että missä yleensä saattaa ajautua miellyttämiseen. Tai niin. Ja sitten niinku ehkä välttää niitä ja sitten pikkuhiljaa niinku mennä niitä kohti, kun on oppinut vähän sanoa ei. Ja jos sä oot ihmissuhteessa, jos ei muutenkaan, niin tavallaan sä et ole niinku samalla sivulla siinä ihmissuhteessa, ihan sama on se ystävyys tai parisuhde, niin myös se, että ihmiset voi hyväksikäyttää sun rajoja. Nimenomaan. Jos sä niinku aina joustat ihmisen takia, aina meet sinne, mihin ihmiset pyytää sua mennä, ja vaikka ei susta itsestä tuntu siltä, ja sit sä et koskaan saa sitä vaikka takaisin. Että sit jos sä itse pyydät, niin ne ihmiset ei ikinä ole siellä, niin se, että sä asetat ne rajat. Et oikeesti ymmärrä se, että sulla on kontrolli niin susta, että sä voit tehdä päätöksiä. Just toi oli ihan sika hyvin sanottu. Ymmärrä se, että sulla on kontrolli sun elämästä, sun tekemisistä, ja sä oot vähän niin kuin tää elämä on sun leikkikenttä. Mun mielestä joku sanota mulle, että on niin hauska sanonta. Joo. Että elämä on sun leikkikenttä, sä voit tehdä mitä sä haluut, mutta niin, että sä olet hyvä ihminen muille ja että sä et loukkaa toisten tunteita. Toi on tosi hyvä. Ja sit jotenkin, mä en tiedä, mä oon viime aikoina alkanut miettiä sitä, että vähän niin kuin kaikki on silleen addiktiopohjaista käyttäytymistä, koska periaatteessa tuo miellyttäminenkin voi olla käytännössä vaan addiktio. Niin, jep, että sit sä saat tietyllä tavalla sen hyväksynnän tunteen. Niin. Ja ehkä mä suosittelen kaikille ihmisille, jotka niinku miellyttää vaikka, niin miettiä sitä, että mistä se miellyttämisen halu tulee. Koska mä uskon oikeasti, että meidän käyttäytymisellä vaikka aikuisella on tosi iso merkitys, että mitä meidän lapsuudessa on tapahtunut ja millainen kiintymyssuhdemalli meillä on lapsuudesta, niin se vaikuttaa siihen, että miten me käyttäydytään nykypäivänä. Ja just siihen, että, että tuleeko se halu sieltä, että jos sä oot halunnut pienenä vaikka miellyttää sun vanhempia, niin tuleeko se annas elämään sillä aikuisella. Totta, siis mulla kyllä ainakin lapsena on ollut se, että mä oon halunnut miellyttää vanhempia. Joo. Ja se on kestänyt tosi pitkälle. Musta tuntuu, että se on vähän vieläkin. Ja tämä on varmaan aika yleistä, mutta just silleen, että sit kun tunnistaa sen, että miksi sä haluat lähteä miellyttää ja vähän pohtii sitä. Ja sit oppii tunnistamaan sen, että milloin tää on sun miellyttämisajatus
ja milloin tää on niinku sun ihan oma halu. Niin, että milloin sä haluat oikeasti miellyttää siitä, että sä oot vaikka hyvä ystävä tai sä oot niin kun hyvä kumppani. Ja milloin se miellyttäminen on sitä, että se tulee jostain traumapondista tai että sä vaan niinku kopioit sen malliksi kaikkiin toimintatapoihin. Että just se, että miellyttämistä on mun mielestä kahdenlaista. Minkälaisia tilanteita sä esimerkiksi tunnistat, missä on saattanut miellyttää? Niin kuin nykypäivänä vai? Ei vaan niin kuin ehkä joskus aikaisemmin tai nykypäivänä, mutta musta tuntuu, että nykypäivänä ei oikeasti, että on päässyt niin tosta silleen Niin, yli. No varmaan yleisin on ollut se, että jos on ollut niinku tosi paljon sillä vaikka eri porukoissa niinku kavereita, ja siis ne on ollut kaikki vähän niin erillään, niin sitten esimerkiksi se, että sit sä yrität miellyttää niinku jokaista niistä. Kun aina jos sä et vaikka jaksais mennä tai jotain näkemään, niin sitten sä meet silti, koska jos se ihminen niinku kysyy itse. Tai sillä. Että ei viiti oikein siihen niin, että ei viiti sanoa ei, vaikka haluaisi joskus sanoa ja ei. Joskus se saattaa olla huono, että sit mennyt paikalle, niin sit saattaa olla, että jos on oikeasti tosi väsynyt, niin sit sä oot vaan tosi huonossa fiiliksessä siellä. Sitten on, että hyväksy, ettei sun tarvii olla täydellinen ja vastata kaikkien odotuksiin. Toi on oikeasti mun mielestä toi on niinku avain ihan kaikkeen. On. Itsensä hyväksyminen. Joo, semmosena kuin sä niinku oot. Ja just se, että se on varmaan mulla noissa ihmissuhteissa ollut nyt käänteen saava tekijä. Että mä vaan niinku hyväksyn, että mä oon semmonen, millainen mä oon, ja mun ystävät rakastaa mua semmosena kuin mä oon. Niin ei mun tarvii miellyttää niitä. Koska niinku loppupeleissä tää meidän elämäni on tosi lyhyt, ja tää on meidän elämä. Että niinku se, että sun pitää oikeasti miettiä. Mä oon kyllä joutunut monta kertaa mun elämässä katsoa itseäni peiliin ja miettiä silleen, että onko tämä semmoinen juttu, mitä mä oikeasti itse haluan? Vai onko mä tässä sen takia, että joku muu haluaa, että mä oon tässä? Sitten voisi ottaa tähän loppuun. Mä en tiedä, vastaanko mä nyt näihin kaikkiin kysymyksiin, mutta on sellaista, mitä te voitte kanssa miettiä. Mutta nyt tulee 3 kysymystä. Mikä on yksi pieni asia, jonka olet oppinut itsestäsi viime aikana? Tuleeko sulla mieleen tähän mitään? Mulla on ollut se, että mä oon huomannut sen, että mä ehkä tarviin aikatauluja. Että mulla ei toimi sellainen täys lepo, vaan mä tarviin niinku tekemistä. Ja sit aikataulut saa mut tekemään niinku enemmän asioita. Mutta toi on kyllä totta. Mä oon ehkä niinku yllättynyt siitä, että kun sä käännät sun rytmin semmoiseksi, että sä käyt ajoissa nukkuu ja heräät ajoissa, niin sä saat niinku oikeasti yllättävän paljon aikaiseksi. Joo. Se on sillä niinku, että ehkä se on yllättänyt mut viime aikoina, että miten mä niinku on tosi, no en mä tiedä, onko se kyllä yllättänyt mua, musta tuntuu, että mä oon aina ollut tosi tekevä, mutta susta on tullut vähän enemmän tulee aamutekijä. Joo, mä oon aina ollut niinku iltatekijä, niin nyt se rytmi on niinku kääntynyt toistepäin. Sitten tuossa on milloin viimeksi yllätit itsesi hyvässä tai huonossa. Liian vaikea. Milloin te olette yllättänyt ittenne joku hyvä tai huono asia? Jos nykyinen sinä voisi antaa yhden neuvon vuoden takaiselle itsellesi, mikä se olisi? Mä antaisin, että jatka sitä, mitä sä teet. Koita pitää sun rutiineista kiinni. Sulla on ollut tosi hyvät rutiinit. Miksi sä luovuit niistä, kun sä muutit Helsinkiin? Mä sanoisin tolleen. Mä sanoisin varmaan silleen, että luota kans siihen, että mitä sä teet. Joo. Koska niinku jokainen juttu, mitä sä teet, on oikeasti opetus täällä matkalla. Ja jokainen ihmissuhde on myös opetus. Ja niinku usko siihen, että ihmissuhteet ja asiat, mitä sun elämään tulee ja menee, niin ei kaikki niitä ole tarkoitettu, että ne jää. Et jotkut asiat on tarkoitettu, että ne menee. Ja sä opit niistä jotain ja sit sä menet eteenpäin. Elämä on niinku matka. Elämä on matka, joka välillä on vitun raskas matka. Niinku oikeesti silleen, että eihän tässä niinku ikinä olla valmiita. Sehän on niinku elämässä hauskinta. Älä, täällä tulee kyllä tällaisia elämänviisauksia. Niin, siis me ollaan liian diippejä ihmisiä oikeasti. Nyt ollaan niinku diipeissä. Mut mitä sä meinasit nyt tänään sit muuta tehdä? Sä olit menossa jonnekin messuille. Joo, mä menen tänne, onks ne kevätmessut? Mä en tiedä, mikä messu se on. Onko se kevätmessut? Kertokaa meille, mitkä on kevätmessut. Mitä? Paitsi sä voit kertoa sit ensi kerralla. Niin, mä voin kertoa, että millaiset ne oli. Joo. Mä ajattelin mennä käymään vähän shoppailemassa. Taas? Hyvä, kun me puhuttiin siitä shoppailuartikkelista viimeksi. Mutta mä tarvitsen töihin vaatteita. Mä etin blazeria. Ja sit mä ehkä tarvisin kengät. Joo. Mut hei, tää varmaan alkaa olla tässä nyt. Joo, kiitos kun olitte mukana.
Kiitos kun olitte mukana. Ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Jee, moi moi! Moi moi!